Oletko se siellä, Jumala? Oletko se toilla siellä? Heidän lait ja säännöt ei meitä koske. Me emme ole ruottalaisia, emmekä suomalaisia. Me olemme meikäläisiä. Meillä oli ilmestys. On tulossa arkki. Kokoamhaan vanhurskaat meidän maasta. Se tulee. Meinaatko sinä tätä tosissasti? Se on Jumalan sana, Rakel. Mie olen Kristus. Ni som borde er lärarinna och troende, ni måste väl inse att detta är inte kristendom? Jag väljer det här. Ja sitten Herran päivä odottaa! Mutta iso sanoi, että on tuomiopäivä. Karpela perkeleet helvetiin! Mie pian olla vapaa. Kaikki on Jumalan käsissä. Minä rakastan Teodoria. Mutta mitä minä ajattelen, on kuuntelevatko ne sinua, Jumala? Onko se sinun ääni, mitä ne kuuntelevat?